Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan Akavan ja Akaworksin tilaisuutta, jossa käsitellään etätyön tekemistä useista eri näkökulmista. Keskustelua seuraavan noin tunnin aikana käydään tuoreen Akaworks-kyselyn sekä Akavan tänään julkaisemien etätyön tekemiseen liittyvien lainsäädäntöesitysten kautta. Eli käytännössä kuulemme siitä, mikä tilanne työpaikoilla nyt on ja mitä työntekijät tulevaisuuden etätyöratkaisuista haluavat. Olennainen asia luonnollisesti on se, että lainsäädäntö tukee koronan vuoksi nopeasti muuttunutta tilannetta työmarkkinoilla. Eli näistä asioista kuulemme tänään. Studiossa keskustelemassa ovat Akavan työmarkkinajohtaja Katariina Murto. Katariina, hyvää huomenta. Miten syksy on lähtenyt käyntiin? Oikein hyvää huomenta. Syksy on lähtenyt käyntiin todella hyvin. Takana on aika upea kesä ja edessä on kiinnostava työmarkkinasyksy. Sekä Akaworksin tutkija Joonas Miettinen, sama kysymys. Miten Joonas, syksy on käynnissä? No erittäin hyvin on lähtenyt käyntiin. Mielenkiintoinen syksy tulee monin tavoin, että työelämä on ollut murroksessa pitkän aikaa tässä nyt ja nyt katsotaan, miten tästä mennään eteenpäin. Etäyhteyden päässä meillä on kolme kommentoijaa. Riikka Sipilä, Suomen ekonomien erityisasiantuntija, Helja Misukka, opetusalan ammattijärjestö OAJin koulutusjohtaja sekä Jonne Rinne, Suomen poliisijärjestöjen liiton puheenjohtaja. Huomenta Riikka, Helja ja Jonne. Kiitokset teille kaikille, että olette aamulla mukana tässä keskustelussa etäyhteyden kautta, niin kuin tähän ajan henkeen osittain kuuluu. On mielenkiintoista kuulla teidän näkemyksiä tilanteesta ja niistä ajatuksista ja tuntemuksista niillä aloilla, joita edustatte, missä etätyön tekeminen on mahdollista, toisaalta ei ole mahdollista. Toimiiko yhteys? Mitä Riikka sinulle kuuluu? Kiitos. Yhteys tänne kuuluu ainakin todella hyvin ja hyvää kuuluu. Mielenkiintoista päästä keskustelemaan meille jäsenille tärkeästä aiheesta, eli etätyöstä. Tervetuloa Riikka keskusteluun mukaan. Jonne, tiedän, että sinulla on ollut kiireinen syksyaloitus. Mitä sinulle kuuluu? Huomenta vaan myös studioon ja kiitoksia oikein kiireistä aikaa, mutta se pitää mielen virkeänä, kun asioita tapahtuu ja nythän täytyykin olla vauhti päällä, kun tosiaan mennään syksyyn ensi kevään neuvottelukierrokseen. Ne on jäsenistön kannalta tärkeitä asioita. Hyvää huomenta Helja, tervetuloa mukaan keskusteluun. Sama kysymys kuin näille muille kollegoille täällä studiossa teille siellä etenä. Miten Helja sinun syksy on lähtenyt käyntiin? Hyvää huomenta vaan. No kyllä se jo tuossa heinäkuun lopulla pyörähti, kun kiivas keskustelu opettajien rokotuksista ja lukuvuoden aloituksesta lähti ja lähiopetuksesta ja näin. Et oikein mukavasti. Hyvä. Lähdetään liikkeelle päivän teemaan. Ensimmäinen yhteinen kysymys täällä studiossa Katariinalle ja Joonakselle. Te molemmat olette hyvin intensiivisesti tehneet työtä tähän etätyöhön liittyen, selvittäneet ilmiöitä, miettineet tätä lainsäädäntöä tähän etätyökuvioon liittyen. Katariina, minkälainen muutos puolentoista vuoden aikana Suomessa tässä asiassa on oikeastaan koettu? No kukaan ei varmasti puolitoista vuotta sitten helmikuussa osannut odottaakaan, että koronan johdosta näin niin kuin sankoin joukoin siirryttiin etätyöhön ja miten nopealla aikataululla se tehtiin. Et silloin ei varmastikaan monilla työpaikoilla mietitty tai kyetty miettimään tai sillä tavalla käyty yhteistoimintamenettelyissä tai sitten Joo. mietitty työturvallisuustyösuojelusäännöksiä niin tarkkaan kuin ehkä olisi pitänyt. Nyt puolitoista vuotta on jatkettu näin enemmän tai vähemmän ja nyt työpaikoilla varmasti käydään sitä keskustelua, että miten jatketaan työtä jatkossa. Ja tiettyjä kysymyksiä haluamme tänäänkin näissä Akavan esityksissä nostaa ja etätyön hyvät ja huonot puolet on kyllä nousseet nyt jo aika hyvin esiin. Joonas, tutkijan roolissa olet nyt kahteen otteeseen tehnyt laajan Akaworks-kyselyn etätyöhön liittyen. Mitä tästä ilmiöstä yleisesti sinä mietit? No mietin niin, että murroshan on ollut, tai siirtymä etätyöhön on ollut hyvin laaja ja nopea. Jos vertaillaan ihan kansainvälisesti, niin Suomessahan on tehty enemmän etätyötä kuin monissa muissa maissa, mutta siitä huolimatta niin täällä on vielä enemmän siirrytty etätyöihin kuin muissa vertailumaissa. Että se on ollut nopea muutos ja meidän omissa selvityksissä niin on havaittu, että sillä on ollut sekä myönteisiä että sitten näitä kielteisiä seurauksia ja sitten on saatu tutkimuksellista osviittaa siitä meidän selvityksistä ja sitten muiden tutkimuslaitosten tai instituutioiden selvityksistä, mikä se hyvä malli voisi tästä eteenpäin olla. Et oikeastaan nyt ollaan siinä vaiheessa, että mä odotan, että tämä pandemia
jotenkin vähän rauhoittuisi ja päästä siihen, onko se nyt sitten uusi normaali vai mikä, että miltä se sitten näyttää. Että sitä varmaan jatketaan sen seuraamista, että mitkä suuntaan tämä kehittyy. Lähdetään liikkeelle käymään läpi tämän tuoreimman AkavaWorks-kyselyn tuloksia. Joonas, ole hyvä. Ja vielä muistutuksena, eli chatin kautta voitte esittää kysymyksiä. Niitä käydään tässä tilaisuuden loppupuolella läpi. Ja oma nimeni on Kemppäisen Jyrki ja toimin tämän tilaisuuden juontajana. Joonas, ole hyvä. Kiitoksia, Jyrki. Niin, eli käydään meidän tuoreimman etätyökyselyn tuloksia läpi. Ja se on otsikoitu näin, että haluatko palkansaajat jatkaa etätyön tekemistä koronarajoitusten jälkeen. Eli meillähän on tiedossa jo niin kuin aikaisemmista selvityksistä, että minkälainen tämä akavalaisten osalta tämä murros on ollut, eli tämä siirtymä etätöihin ja minkälaisia vaikutuksia siihen sitten liittyy tai ilmiöitä tähän siirtymään on liittynyt. Mutta nyt tässä ollaan erityisesti kiinnostuneita siitä, että mikä tämä etätyön tekemisen tilanne on tässä viimeisen, tämä aineisto on kerätty siis keväällä, niin mikä silloin oli tilanne, mutta ennen kaikkea se, että miten akavalaiset ja muut palkansaajat haluaisi jatkaa tästä eteenpäin, sitten kun tämä koronatilanne jossain vaiheessa jollakin tapaa kenties sitten helpottaa. Ja tässä hivenen taustaa, eli tässä nyt muutamaan otteeseen mainittu tämä AkavaWorksin tekemä selvitys, joka tehtiin siis syksyllä 2020, jossa tarkasteltiin erityisesti akavalaisten, eli meidän jäsenliittojen, jäsenten, korkeakoulutettujen asiantuntijoiden ja esimiesten työtä. Ja siinä havaittiin, että tämä työn niin sanottu kognitiivinen kuormitus väheni niillä erityisesti, jotka siirtyivät etätöihin. Ja toisaalta sitten huomattiin, että tämmöiset erilaiset vuorovaikutusongelmat kuormittivat myös heillä enemmän, jotka siirtyivät etätöihin. Eli nähtiin tämmöisiä myönteisiä ja ei toivottuja seurauksia. Ja se meidän johtopäätös tässä sitten olikin se, että työhyvinvoinnin kannalta paras ratkaisu olisi tämmöinen etä- ja lähityön yhdistelmä. Ja tietysti huomioiden, niin kuin tässä varmaan keskustelussa myöhemmin huomataan, niin huomioiden nämä työn erityispiirteet. Eli kaikilla aloilla tämä etätyö siirtymä ei ollut mahdollista ja joillakin aloilla se on tehty, vaikka se ei siihen työhön niin hyvin sovellu ikään kuin pakkotilanteessa, niin sitten tulevaisuudessa pitää huomioida nämä töiden erityispiirteet. Eli tämä on se tausta, tämä aikaisempi, noin vuosi sitten tehty selvitys. Mutta tämä selvitys, mikä nyt tässä keväällä tehtiin, eli aineisto kerättiin touko-kesäkuun vaihteessa, ja siihen vastasi vajaa 1000 akavalaista palkansaajaa, ja sitten oli vertailuaineistona 1000 muun kuin akavalaisen palkansaajan aineisto. Ja siinä, niin kuin sanoin, niin selvitettiin sitä tilannetta silloin keväällä, kuinka paljon tehtiin etätöitä, ja kuinka sitten halutaan jatkossa tätä etätyötä tehdä. Ja lisäksi sitten myös näihin liittyen vähän näin lainsäädäntö, muutoksiin tai ajatuksiin, että miten ehkä lainsäädännön kautta voitaisiin tätä kehittää etätyön tekemistä. Sitten selvitettiin myös, että kuinka paljon näitä etätyösopimuksia tai etätyövakuutuksia akavalaisilla ja muilla palkansaajilla on. Näin. Ja tässä kulkee tämän esityksen läpi näitä muutamia slaideja, missä on sitten vertailuasetelma se, että on akavalaiset verrattuna muihin palkansaajiin ja sitten katsottu erikseen akavalaisia ammattiryhmittäin ja sitten hieman työnantajasektorin mukaan. Tämmöisiä vertailuasetelmia tässä käyn läpi. Näin, eli tässä ensimmäisessä kuvassa on tämä etätöiden tekemisen tilanne touko-kesäkuun vaihteessa 2021. Ja niin kuin tässä näkyy riveillä, niin ensimmäisellä rivillä on akavalaisten vastausjakaumat, sitten on perus- tai toisen asteen tutkinnon suorittaneet muut kuin akavalaiset, ja sitten tässä alimpana rivillä on sitten muut korkeakoulutetut kuin akavalaiset, eli vähintään alimman korkea-asteen tutkinto on heillä suoritettuna. Ja tässä on paljon värejä, mutta se ensimmäisenä kiinnittää huomioon tähän violettiin väriin, jotka ovat siis tämä osuus, joka on vastannut, että ei tee lainkaan etätyötä. Niin tässä heti havaitaan tämä selkeä ero perus- tai toisen asteen tutkinnon suorittaneiden palkansaajien ja sitten akavalaisten ja muiden korkeakoulutettujen välillä, eli akavalaiset ja muut korkeakoulutetut niin tekevät huomattavasti, heiltä etätyön tekeminen on huomattavasti yleisempää, mutta että sitten akavalaiset ja muut korkeakoulutetut niin eivät olennaisesti eroa toisistaan tämän etätyön tekemisen suhteen. Eli ihan samassa määrin yhtä yleistä ja jotka tekee ihan samassa määrin. Mutta sitten jos mennään akavalaisiin,
niin kuin tässä on jo viitattu muutamaan kertaan, niin ammattiryhmien välillä on eroja ja se, että toisiin ammatteihin tämä etätyö soveltuu paremmin kuin toisiin, niin tässä kuvassa se tulee minusta aika hyvin esiin, eli tässä on nyt tarkasteltu johtajia erikseen, eli ylintä johtoa, virkamiehiä, niin kuin virkamiesjohtoa ja sitten siellä on niin sanottu keskijohtoa tässä ryhmässä. Ja sitten on opettajat, eli meillä on yksi iso jäsenryhmä, jäsenliitto, ja sitten on tekniikan asiantuntija ja sitten muut asiantuntijat. Niin nähdään tästä, että esimerkiksi opetusalalla niin tämä etätöiden tekeminen on huomattavasti vähemmän yleistä ja kuin näissä muissa ammattiryhmissä. Eli selkeitä ammattiryhmien välisiä eroja on. Ja sitten toisaalta nähdään tekniikan asiantuntijoissa, niin siellä yli puolet kyselyn mukaan tekee lähes pelkästään, tai pelkästään etätyötä, tai teki silloin touko-kesäkuun vaihteessa. Ja sitten on sektoreittain eroja, ja tässä tietysti heijastuu varmasti tämän opettajien vastaukset, eli opettajathan tässä aineistossa niin muodostaa noin puolet kuntien palkansaajista, ja siellä näkyy, että kunnissa tämä etätöiden tekeminen sitten on huomattavasti harvinaisempaa kuin yksityisellä sektorilla ja valtiolla. Ja yksityinen sektori ja valtio taas sitten eivät eroa toisistaan. Näin. Eli tässä oli siis tilanne touko-kesäkuun vaihteessa ja nyt mennään sitten siihen tulevaisuuden näkymään tai mitä akavalaiset ja muut palkansaajat toivoo tulevaisuudelta. Eli kuinka paljon etätyötä halutaan tehdä, kun tämä koronatilanne jossain vaiheessa helpottaa. Ja jälleen kerran tässä näkyy tämä ero akavalaisten korkeakoulutettujen verrattuna sitten perusta- ja toisen asteen tutkinnon suorittaneisiin. Eli akavalaiset ja muut korkeakoulutetut palkansaajat niin huomattavasti enemmän haluavat tehdä etätyötä. Se osuus, jotka ylipäätänsä haluaa tehdä etätyötä, niin on suurempi. Ja sitten jos katsotaan akavalaisia ja muita korkeakoulutettuja, niin erot on olemattomat. Niitä ei niin kuin tilastoissa mielessä ole lainkaan havaittavissa tässä. Eli jos nyt lasketaan näitä prosenttiosuuksia yhteen, niin noin 80% akavalaisista niin haluaisi tehdä jossain määrin etätyötä sitten koronatilanteen jälkeenkin, mikä osuus on sitten isompi, mitä tullon keväällä tehtiin. Ja sitten ehkä toinen havainto, mikä tässä on hyvä nostaa, on tietysti se, että nythän suhteellisen moni vielä keväällä teki pelkästään etätyötä, mutta se ei ole se toivottava tilanne, vaan että suurin osa tai se suosituin vaihtoehto on tämmöinen yhdistelmätyö, missä tehdään sekä etä- että lähityötä, jos katsotaan akavalaisia ja muita korkeakoulutettuja. Ja jälleen kerran niin kuin sama tarina kuin tuossa aikaisemmissa kevään tilannetta luotaavissa kalvoissa, eli ammattiryhmien välillä on myös näissä etätyön tekemisen niin kuin toiveissa huomattavia eroja, eli opettaja taas nousee täällä esiin, eli siellä on tämä osuus, jotka eivät halua tehdä etätyötä tulevaisuudessa, niin yli kolmannes ja huomattavasti isompi kuin muissa vertailuryhmissä, mutta että sielläkin sitten tätä yhdistelmätyötä niin verrattain usea sitten kuitenkin toivoo. Ja sektoreittain tarkastelua, niin oikeastaan se sama tarina kuin tässä eli kunnissa. Tämä halukkuus myös tätä etätyötä tehdä niin on pienempi kuin sitten yksityisellä sektorilla ja valtiolla. Näin. Sitten lopuksi on muutama ihan tekstillä avattu muutama tulos, eli tarkasteltiin etätyösopimusten yleisyyttä ja sitten työnantajan kustantamien etätyövakuutusten yleisyyttä. Ja havaittiin se, että joka neljännellä etätyötä tekevällä akavalaisella oli työnantajan kustantama etätyövakuutus. Ja näyttäisi siltä, että etätyövakuutukset oli johtajilla akavalaisissa yleisempi kuin muilla akavalaisilla palkansaajilla ja valtiolla harvinaisempia kuin yksityisellä sektorilla ja kunnissa. Ja etätyösopimuksia, joko niin, että on erillinen sopimus tai että on sovittu työsopimuksessa tai työehtosopimuksessa, niin tämmöinen sopimisen malli oli noin reilulla kolmanneksella etätyötä tekevistä akavalaista. Ja etätyöstä sopiminen on harvinaisempaa opettajalla kuin muilla etätyötä tekevillä akavalaisilla. Näin. Ja tässä vielä yhteenvetona sitten nämä minun mielestäni niin päähavainnot, eli akavalaisista noin 70% tekee etätöitä, vielä useampi haluaisi tehdä tulevaisuudessa etätöitä, ja eroja on ammattien ja työnantajasektoreiden välillä, ja tietysti koulutustason mukaan vaihtelee nämä etätyön tekemisen halut, ja sitten joka neljännellä tosiaan on tämä etätyövakuutus, ja joka kolmannella
etätyösopimus Akavalaista. Mutta kiitoksia. Kiitoksia Joonas. Mielenkiintoisia lukuja ja tietysti jokaisen luvun takana on sitten se yksittäisen työntekijän näkemys, toive, kokemus etätyön tekemisestä. Eli oliko tässä jotakin isosti yllättävää sinulle verrattuna siihen aikaisempaan koronakyselyyn? Mikä on semmoinen asia, mikä eniten sinua tutkijana tässä mietityttää? No pakko sanoa, että oikeastaan ei ollut suurta yllätystä, että sehän tässä aikaisemmasta selvityksestä se johtopäätös, mitä pohdittiin, oli se, että tämmöinen yhdistelmämalli, missä tehdään etä- ja lähityötä, niin olisi se työhyvinvoinnin kannalta niin kuin paras malli. Niitä malleja voi olla useita ja eri aloilla eri tavoin, mutta se myös niin kuin näyttäisi tämän aineiston valossa olevan myös sitä, mitä akavalaiset aika laajasti haluaa. Et toki täällä on eroja, niin kuin moneen kertaan todennut, niin ammattien ja työnantajasektoreiden välillä, mutta tämä malli näyttäisi olla se, mitä tutkimuskin tukee. Kiitoksia Joonas. Sitten Katariinalle, sä oot tosi tiiviisti liittojen kanssa Akava-yhteisössä käynyt tätä etätyökokonaisuutta läpi ja valmistellut ehdotuksia lainsäädäntöön etätyön tekemiseen liittyen. Minkälainen työ Akava-liittojen kanssa tämä sinulle on ollut? Kohta esittelet nämä ehdotukset, mutta minkälainen työ se oli? Tämä on ollut todella hieno prosessi osana yhtä isompaakin kokonaisuutta ja olemme tehneet todella kaikkien jäsenliittojen kanssa yhdessä pohdittu näitä työelämän muutoksia ja tarpeita lainsäädännön näkökulmasta, koska pidämme todella tärkeänä sitä, että työlainsäädäntö muuttuu työelämän muutosten mukana ja vastaa niihin muutoksiin ja selvästi on osoitus siitä, että yhdessä kun tehdään, niin saadaan hyviä tuloksia aikaan. Akava on julkaissut nämä ehdotukset tiedotteen muodossa muutama minuutti sitten. Katariina, ole hyvä ja käy ne meille läpi. Jo taustaksi tosiaan hieman siitä isosta muutoksesta, mitä 1,5 vuotta sitten tapahtui, kun niin massiivisesti siirryttiin etätöihin. Arviolta noin 1 miljoona suomalaista siirtyi kokonaan tai osin etätöihin koronapandemian johdosta. Ja silloin tosiaan varmasti niin kuin ei pystytty käymään niin perusteellisesti esimerkiksi työturvallisuuteen, työsuojeluun liittyviä kysymyksiä, kun ehkä niin kuin nyt viimeistään on syytä käydä. Ja itse näkisin niin, että tämä muutos etätyöhön ja työn tekemistapoihin on varmasti ollut isoin muutos työelämässä pitkään aikaan. Ja on selvää, että etätyön tekeminen tulee jatkumaan osana työn tekemistapoja myöskin tulevaisuudessa. Tämän 1,5 vuoden aikana on selvästi käynyt ilmi ne positiiviset puolet, jotka liittyvät etätyön tekemiseen, mutta myöskin sitten on noussut esiin niitä negatiivisia puoliakin, joita työntekijät ovat kokeneet. Etätyö on toisaalta lisännyt joustavuutta työntekijöille ja sitä kautta parantanut työhyvinvointia, on parantanut esimerkiksi työn ja yksityiselämän yhteensovittamista, vähentänyt kenties asiantuntija-aloilla keskeytyksiä työssä ja tietysti on säästetty työmatkoihin kuluneissa ajoissa. Mutta sitten näistä negatiivisista puolista niin on käynyt selvästi ilmi tämä työn muuttuminen aika rutiininomaiseksi. Myöskin se sosiaalisen vuorovaikutuksen puute on selkeästi aiheuttanut jo tietynlaista uupumusta ja kaipuutakin sitten osin sinne lähityöhön ja työyhteisön kanssa käytyä keskustelua, ideointia ja sparraamista. Ja sitten toisaalta myös nämä työsuojeluun liittyvät kysymykset ovat nousseet aika vahvistikin esiin liittyen esimerkiksi työergonomiaan tai työvälineiden toimivuuteen ja niin edelleen. Tässä keskustelussa itse haluaisin korostaa sitä, että kun työelämä on nyt näyttänyt jakautuvan tähän voimakkaasti lähityöhön ja etätyöhön, että kun keskustelemme etätyöstä, niin meidän täytyy muistaa myöskin, että meillä on valtavasti työtehtäviä, joissa ei pystytä etätyötä tekemään. Eli niitä ratkaisuja, kun työpaikalla tehdään, niin pidän todella tärkeänä sitä, että ratkaisut ovat oikeudenmukaisia ja henkilöstön näkemyksiä siellä kuullaan ja niitä ratkaisuja pystyttäisiin tekemään hyvin yhteistyössä, yhteistoiminnassa. Kuten Akavan kyselykin osoitti ja Joonas esitti, niin enemmistö akavalaisista haluaa tehdä osin etätyötä jatkossakin, eli tällainen hybridimalli olisi varmasti niin kuin se toimivin ratkaisu tähän. Ja se, että miksi me nyt esitämme näitä lainsäädäntömuutoksia Akavana etätyöhön liittyen, niin johtuu puhtaasti siitä,
että kun tämä etätyön tekeminen tulee joka tapauksessa jatkumaan työelämässä voimakkaasti, niin lainsäädännön tulee pysyä muutosten mukana. Ja näemme, että tiettyjä kysymyksiä lainsäädännössä tulisi täsmentää tai muuttaa, jotta se työn tekeminen, se oikeustilakäytännöt on toimivia kaikkien näkökulmasta niin työnantajan kuin työntekijöiden. Ja sitten erityisesti haluaisin korostaa näitä työsuojelun ja työturvallisuuteen liittyviä kysymyksiä. Ja nämä Akavan esitykset koskee siis sekä yksityisen että julkisen sektorin työntekijöitä niin työsuhteessa kuin virkasuhteessa oleviakin. Mutta sitten näihin esityksiin. Eli ensinnäkin pidämme tärkeänä sitä, että etätyö määriteltäisiin lainsäädännössä. Sitähän ei nyt ole miltään osin, lainsäädäntö ei tunnista sitä. Ja olisi syytä täsmentää oikeuksia ja velvollisuuksia tarvittavin osin ainakin työaikalaissa, työturvallisuuslaissa ja työtapaturmalaissa. Esimerkiksi miten etätyö huomioidaan työaikalain esimerkinomaisesti liukuvan työajan käytössä ja niin edelleen. Sitten kun selvästi on niin kuin tahtotila siihen, että tätä etätyötä halutaan hyödyntää osin jatkossakin ja se tuottaisi sitten lisää työhyvinvointia ja joustavuutta työntekijöille, niin esitämme sitä, että työntekijällä tulisi olla oikeus osittaiseen etätyön tekemiseen myöskin jatkossa. Eli lisättäisiin sitä työntekijälähtöistä autonomiaa tämän työntekemispaikan suhteen, mutta joustavasti. Ja se toisi varmasti lisää sitä myöskin hyvinvointia ja työmotivaatiota työn tekemiseen. Ja tietysti lähtökohta on se, että tämä osittainen oikeus etätyöhön olisi niille, joilla työtehtävien puolesta tämä etätyön tekeminen on mahdollista. Ja sitten toisaalta niin, että se ei aiheuttaisi työnantajalle kohtuutonta haittaa. Toinen puoli tästä kysymyksestä on se, että työnantajalla ei kuitenkaan tulisi olla oikeutta velvoittaa työntekijää etätyöhön. Eli lähtökohta on se, että työnantajan velvollisuutena tulee olla jatkossakin riittävien ja turvallisten toimitilojen järjestäminen työn tekemiseen myös lähityössä. Eli tätä keskustelua varmaan nyt käydään siellä työpaikoilla parhaillaan, niin todella tärkeänä pidetään sitä, että ne lähityömahdollisuudet ovat myös työn tekemisen kannalta riittävät ja turvalliset. Kaikillahan ei ole kuitenkaan esimerkiksi halua tai mahdollisuutta tehdä etätyötä, vaikka siihen olisi työtehtävien puolesta mahdollisuus. Työskentelytilat eivät välttämättä kotona palvele sitä parasta työntekemistä tai esimerkiksi yksityiselämän tilanne, perhe-elämän tilanne on sellainen, että se työntekeminen ei ole niin tuottosaa siellä kotona kuin sitten lähityössä. Ei kuitenkaan ole järkevää, että lainsäädännössä määriteltäisiin täsmällisesti etätyön määriä tai sitten tarkempia toimintaohjeita, koska kyllä toki se työntekemistavat täytyy lähteä sieltä myöskin työpaikan ja sen yksittäisen työntekijöiden tarpeista. Ja niin kuin kyselyn tulokset osoittivat, niin kuitenkin se haitari on aika iso, miten työntekijät jatkossa haluavat tehdä etätyötä. Eli esitämme sitä, että etätyön määrästä ja toimintaohjeista sovitaan paikallisesti työpaikalla myöskin työsuojelun yhteistoimintaa hyödyntäen. Ja lähdetään todella niistä työtehtävien luonteesta ja mahdollisuuksista, että kuinka paljon sitä etätyötä sitten työpaikalla on järkevää hyödyntää. Ja näissä toimintaohjeissa on tarkoituksenmukaista käydä vähintäänkin nämä työaikajärjestelyt, työn tauottamiseen liittyvät kysymykset, työajan seurantamenettelyt ja sitten esimerkiksi työnantajan etätyövakuutuksen kattavuus. No sitten siirrytään näihin työsuojelu- ja työturvallisuuskysymyksiin, jotka on todella niin kuin tärkeää jatkossa huomioida niin lähityössä kuin etätyössä. Tällä hetkellä tilanne on se, että työtapaturmalain ulottuvuus ei ole etätyössä niin laaja ja kattava kuin lähityössä. Ja se on myöskin aika tulkinnanvarainen ja tästä on tullut nyt korvauskäytäntöäkin ja sekin osoittaa, että tilanne ei suinkaan ole niin kuin oikeussuojan näkökulmasta kovinkaan selvä. Ja esitämme sitä, että työtapaturmalain soveltamisalaa tulee laajentaa myöskin etätyössä aiheutuneisiin tapaturmiin nykyistä kattavammin ja paremmin. Ja on tärkeää, että työpaikalla työsuojeluyhteistoiminnassa myöskin vaarojen selvittäminen ja arviointi etätyöhön liittyen käydään työpaikalla läpi.
Joonas esittikin kyselyn tuloksissa, että neljäsosalla akavalaisista on etätyövakuutus otettu, ja se on tietysti aivan loistava asia, että työnantajat ovat tämän turvanneet työntekijöille. Meidän mielestämme on todella tärkeää, että työnantajalla tulisi olla lakisääteinen velvollisuus ottaa etätyövakuutus kaikille etätyötä tekeville. Tämä palvelee nopeaa hoitoon pääsyä ja myöskin sitten työhön paluuta, joka on toki myöskin työnantajan ja työntekijän etu. Sitten vielä työergonomia ja työvälineisiin liittyvät kysymykset, joita on syytä täsmentää lainsäädännössä. Työergonomia on erittäin tärkeä työkyvyn tukemisen kannalta, ja työturvallisuuslaissa ei ole etätyötä erikseen myöskään säännelty tai huomioitu niin täsmällisesti kuin olisi syytä tässä muuttuneessa tilanteessa. Eli työturvallisuuslaki tulisi säätää työnantajan velvollisuudesta varmistaa etätyön työergonomia. Ja sillä voidaan varmasti vaikuttaa sitten siihen työssä jaksamiseen myöskin ja työn tuloksiin ja motivaatioon. Ja vielä lopuksi niin, että työturvallisuuslaissa säädettäisiin työnantajan velvollisuudesta huolehtia etätyössä tarvittavista työvälineistä myöskin. Tämä ehkä on sillä tavalla itsestäänselvyys, ja isompia ongelmia tältä osin ei ole ainakaan meidän tietoon tullut, mutta on syytä säätää myöskin täsmällisemmin siitä laissa, jotta sitten se tilanne on selvä. Kiitos. Kiitoksia, Katariina. Selkeät esitykset, ja varmasti näistä keskustelu jatkuu ja osittain myös käynnistyy tämän esityksen jälkeen. Otetaan nyt keskusteluun mukaan meidän etäosallistujat Jonne, Helja ja Riikka. Aloitetaan Jonnen kanssa. Miltä tämä etätyökeskustelu ylipäätään sinusta tuntuu? Teidän jäsenkunta eli poliisit ovat tehneet työtä lähes normaaliin tapaa pandemiasta huolimatta. No kyllähän se on hyvä, että se käydään se keskustelu ja nostetaan kansallisen laajaan keskusteluun se, että miten työtä tehdään tulevaisuudessa. Ja ihan selvää meidän jäsenistön kannalta on se, että ei hätäkeskuspäivystä ja voi niitä tehtäviä kotoa hoitaa, tai liikenteen valvonta tai hälytystehtävien ajaminen kotisohvalta ei poliisin tehtävissä tule kyseeseen. Mutta tämän lisäksi meidän organisaatiossa on paljon asiantuntijatehtäviä tai esimerkiksi tiettyjä esitutkintatehtävien osia, joita voidaan tehdä kotona, mikäli siellä työskentelytilat täyttää tietyt laatuvaatimukset, ja se me tästä koronasta opittiin, että ei se ole mahdotonta. If there's a will, there's a way. Kun tahtoa löytyy, niin kaikki järjestyy. Sama kysymys Heljälle. Eli opettajien tilanne tietysti, että hyvin paljon etätyön tekeminen ei ole mahdollista. Miltä tämä keskustelu ylipäätänsä Helja OAJin jäsenten ja OAJin kannalta tuntuu? No kyllä se sillä tavalla jakaa, että esimerkiksi päiväkotien henkilöstö, meidän opettajat, siellä on ollut koko ajan lähityössä ihan koko koronankin ajan. Ja sitten taas osa on, vaikka jos ajatellaan korkeakouluja, niin on ollut etäilyä ja vähän liikaakin. Eli tämä on aika kahtia jakoinen kysymys meillä, mutta että me ollaan myös omalla kyselyllä selvitetty, niin meidän opettajien laiskyselyssä niin kuitenkin arvioidaan, että ollaan hyvin selvitty niin kuin tästä korona-ajasta, ja se on tuonut myös paljon uutta, mutta toisaalta niin kun se tuo myös valtavaa kuormaa, ja sitten se, että se oppimisvaje, joka siellä nyt on, ja hyvinvointivajekin voidaan sanoa niin kun meidän eri-ikäisillä oppijoille, niin se kyllä huolettaa todella paljon, että kun monilla työpaikoilla on tullut varmaan tämmöistä positiivista uutta pöhinää, niin sitten taas meidän alalla niin se huoli sitten näistä lapsista ja nuorista, niin on sitten siinä vielä päällä, ja ne tulokset me nähdään vasta tulevien vuosien aikana. Jatketaan Jonnen kanssa. Miten sä, Jonne, haluaisit, että tätä etätyökeskustelua nyt lähettäisiin Suomessa käymään eteenpäin? Miten sitä pitäisi käydä? No mä näen, että siinä perusteet lähtee kolmesta osa-alueesta. Ensimmäinen tietysti on se, että ajatellaan, että miten johtaminen etätyössä onnistuu. Eli jokainen, joka tekee etätöitä, niin hyvä esimiestyö ja johtaminen, joka meille akavalaisille on tärkeää, sen mahdollistaminen on yksi kysymys. Toinen sitten on tietysti työn mitattavuus, koska monesti ajatellaan ainakin perinteisillä valtion aloilla, että ikään kuin esimiehen täytyy olla välittömästi se työntekijän läheisyydessä ikään kuin johtamassa ja valvomassa työtä, vaikka tänä päivänä työ on laajasti vastuullista ja osin itseohjautuvaakin, eli kyllä varmasti työnantaja haluaa jollain tavalla sitä mitata sen työn tulosta, mikä on tietysti
aivan ok. Mutta kolmas isoin kysymys, minkä näen, niin on nimenomaan asennekysymys. Eli ei pidä ajatella niin, että etätyö olisi joku etuusta, että siellä laiturin nokassa pelkästään tehdään sitä etätyötä. Se on työtä, joka tehdään muualla kuin siellä vakituisella työpaikalla. Ja se on tehokasta ja vastuullista, ja kyllä mä näen, että kun työntekijöille annetaan laajat mahdollisuudet ja vastuut, niin kyllä he sen vastuunsa kantaa. Eli tämä on minusta juuri tämä uusi työnormaali, työnmurros, johon pitää akavalaisittain lähteä aktiivisesti mukaan, ja kiitos siitä, että olette toteuttaneet nämä kyselyt ja tuoneet ne julkiseen keskusteluun. Riikka, mikä on ekonomien tilanne? Minkälaista keskustelua te käytte jäsentenne kanssa etätyön tekemisestä ja siihen liittyvästä ilmiöstä? Ole hyvä. Kiitos. Meillähän tämä etätyö ei ole uusi juttu, eli meidän jäsenet ovat tehneet etätyötä jo ennen korona-aikaa. Mutta ne mahdollisuudet siihen, että kuinka paljon sitä etätyötä on saanut tehdä, ovat vaihdelleet suuresti. Ja se, mikä viesti meille on tullut, niin siellä työpaikalla ei ole aina ollut niitä selkeitä sääntöjä ja ohjeita, että millä perusteella sitä etätyötä saa tehdä. Ja tämä on sitten herättänyt jäsenkunnassa sitä epävarmuutta, että liittyykö se nimenomaan siihen työn laatu- ja työtehtävään vai enemmänkin siihen henkilöön. Mutta nyt korona-aikana tietysti suurin osa jäsenistä on pakotetusti siirtynyt sitten ja työpaikat ovat siirtyneet etätyöhön. Ja samalla ollaan huomattu, että hei, että tämähän toimii, että me oikeasti voidaan tehdä tätä. Ja se viesti, mikä nyt tulee sieltä jäseniltä ja työpaikalta, on se, että tätä tulee ilman muuta jatkamaan. Meillä oikeastaan sellainen teema, mistä aika paljon käydään keskustelua, on nimenomaan tähän etätyöhön liittyvä johtajuus ja esihenkilötyö. Meillä on jäsenkunnassa paljon esihenkilöitä, ja onhan tämä ollut heille semmoinen suuri loikka. Eli samalla kun ollaan huolehdittu ne työvälineet ja yhteydet ja se, että siirretty sinne etätyöhön, on pitänyt miettiä, että miten me käytännössä huolehditaan siitä, että kaikki työyhteisö pysyy mukana ja me tiedetään se työyhteisön tila, miten siellä menee. Ja sitten samalla kaikki nämä normaalit työhön kuuluvat asiat, että jatkuvasti tulee uusia työntekijöitä kuitenkin, kuten huolehditaan se, että he pystyvät kiinnittymään työyhteisöön, miten huolehditaan siitä hiljaisen tiedon siirtämisestä, miten pystytään seuraamaan osaamistarpeita. Eli tämä on ollut kyllä iso muutos siellä esihenkilötyössä ja johtajuudessa. Tällä hetkellä siellä mietitään nyt työpaikalla sitten, että mikä on se paras malli meidän kannalta. Me palataan sinne ainakin osittaiseen läsnätyöhön. Ja itse pidän hirveän tärkeänä, että sitten käydään työpaikoilla sitä keskustelua ja huolehditaan sitä riittävästä viestinnässä, koska me tiedetään, että ihmisillä on hyvin erilaisia oletuksia ja toiveita sille jatkolle. Niin käytä sitä keskustelua siellä työpaikalla ja huolehdittaa siitä, että ihmiset tulevat kuulluksi. Johtamisteema on olennainen ja tärkeä. Helja, mä tiedän, että teidän ammattikunnassa käytte tätä keskustelua kanssa paljon. Aukaisi sitä vähän sen ja sen jälkeen otetaan kommentit tältä studiosta. Joo, tosi tärkeää, että otettiin tämä johtaminen tähän, että se, että miten esimerkiksi oppimisyhteisöissä niin kun se turvallisuus pystytään takaamaan, niin se on aika iso työ sitten ollut rehtoreille, oppilaitosten johtajille, päiväkotien johtajille, mutta kaiken kaikkiaan niin on hienoa, että meidän jäsenetkin on sanonut, että on saanut isoa tukea esihenkilöiltä, ja se on kyllä tosi tärkeää, että ja mä itse niin kuin sanoisin havainnon, että luottamus on ollut tässä tosi tärkeä sana, eli kun sitä etätyötä ei ole tehty aikaisemmin niin paljon, mutta ehkä siinä on ollut myös osittain sellaista epäluottamusta, mutta nyt se luottamus on syntynyt just sitä kautta, että kun etätyötä on enemmän tehty ja on huomattu, että hommat kuitenkin pystytään hoitamaan ja ihan hyvin ja tehokkaastikin, niin kuin tuossa Jonne sanoi, niin se on varmasti myös lisännyt sitä luottamusta ja se antaa hyvät eväät tietyllä tavalla tähän jatkoon. Että toivon, että se myös säilyy. Nyt on havaittavissa myös tätä just tällaista hajannusta työpaikoilla mielestäni tällä hetkellä, että osa on vähän liikaakin niin kuin rakastunut siihen etätyöhön ja on vaikea lähteä ja ehkä vähän semmoinen henkinenkin kynnys lähteä. Ja sitten se arvio voi olla erilainen esihenkilöllä ja työntekijällä sitten, että mikä on se sopiva määrä sitä etätyötä jatkossa. Ja tätä keskustelua tosiaan pitää käydä, ja niin kuin Katariina sanoi tuossa, niin se pitää käydä se keskustelu nyt avoimesti ja kuunnellen työntekijöitä. Katariinalta kommentit tähän teemaan.
Eli itse viittasit tähän, että työpaikoilla tämä pitää sopia. Ja tämä johtaminen on nyt olennainen asia. Akavan liittojen jäsenistä useat johtajastatuksella tekee työtä. Miten kommentoit tätä? No itse asiassa tästä tuli erinomaisia kommentteja Jonnelta, Heljältä ja Riikalta juuri tähän johtamiseen liittyen. Tämähän aivan uudella tavalla haastanut myöskin esihenkilötyön. Siinä korostaisin itse tätä avoimuutta ja erittäin hyvää avointa vuoropuhelua ja yhteistoimintaa ja myöskin henkilöstön näkemysten kuulemista. Että kyllähän se kontaktointi on Teamsien kautta kuitenkin hyvin erilaista kuin lähityössä sitten esimerkiksi niin kuin esihenkilön ja tiimiläisten kanssa. Luottamus on toinen, se on varmasti niin kuin noussut aivan uudenlaiseen arvoon nyt, kun on nähty, että etänäkin kyetään tekemään erittäin hyvin työtä ja tuloksia tulee ja työtehtävät saadaan hoidettua, että ehkä nämä nimenomaan nämä työturvallisuuteen, työsuojeluun liittyvät kysymykset on sellaisia, jotka on jäänyt vähemmälle huomiolle ja niitä itse niin kuin pitäisin todella tärkeänä ja tätä työkyvyn tukemista, edistämistä, mutta selkeästi näkyy myös näissä kommenteissa, että kyllähän näissä on valtavia alakohtaisia eroja ihan työtehtävistä riippuen, että ne täytyy ottaa huomioon ja sen takia niin kuin on tärkeää, että siellä työpaikkatasolla niin sitten käydään sitä keskustelua ja pyritään yhdessä sopimaan ne etätyön määrät, että mitkä on järkeviä, mitkä on oikeudenmukaisia, reiluja ja tukee sitä työhyvinvointia ja työn tekemistä. Ja sitten otetaan huomioon myös nämä työsuojelukysymykset. Kysymys Joonakselle ja Katarinalle. Tässä kyselyssä selvisi se, että kuinka paljon näitä etätyösopimuksia tai vakuutuksia on tehty. Niin oliko nämä yllättäviä lukumääriä tutkijan näkökulmasta? No sikäli hankala vastata, että aikaisemmin ei ole selvitetty näiden etätyövakuutusten yleisyyttä esimerkiksi, niin ei ole aikaisempaa tietoa, niin vaikea sitä arvioida. Mutta kyllä mä jotenkin oletin, että ne ei välttämättä hirveän yleisiä ole, koska tämä on niin uusi. Vaikka etätöitä on pitkään tehty, niin se on ollut kuitenkin vähän semmoinen, että se määrä on ollut kuitenkin niin pientä suhteessa siihen, mitä se nyt on. Niin ehkä odotinkin, että se ei hirveän iso se osuus on, mutta tietysti siihen voidaan vaikuttaa, että jos halutaan, että ne yleistyy, niin se on mahdollista. Miten Katarina tätä keskustelua työyhteisössä pitäisi käydä? No ensinnäkin on tietysti hyvä avoimesti sitten käydä sitä keskustelua ja työnantajankin informoida, jos tämmöinen niin sanottu etätyövakuutus on otettu. Ja itse olin itse asiassa jopa ilahtunut siitä, että jopa neljäsosalla on. Että se olisi voinut olla pienempikin, mikä kertoo kyllä siitä että on vastuullisesti ajateltu sitä niin kuin tapaturmatilannetta ja mahdollisia sitten ikäviä tilanteita ja tuettu sillä, että hoitoon pääsee nopeasti ja työhön palataan nopeasti. Toki niin kuin, ja meidän lähtökohta on, että se tulisi kaikkien työnantajien velvollisuutena olla ilman muuta. Otetaan etäosallistujat vielä mukaan. Sama kysymys teille kaikille. Eli faktahan on kuitenkin se, mikä monta kertaa tässä on jo sivuttu, mutta kysyn sitä vielä niin kuin suoraan, että osa työntekijöistä pystyy, osa ei pysty tekemään etätyötä. Mikä vaikutus tähän työelämän tämmöiseen eriytymiseen on? Eli mitä vaikutuksia tällä tilanteella on ollut ja tulee olemaan? Niin otetaan vastaukset. Aloita Helja sieltä vasemmasta alanurkasta, sinä ja sitten Jonna ja Riikka. Joo, kyllä mun mielestä niin kuin monessa työssä kuitenkin pystyy jonkun verran tekemään etätyötä, että se on hyvä niin kuin erottaa ne, että tietenkin silloin kun vaikka päiväkodissa opettaja on lasten kanssa, niin siellä on niin kuin oltava, mutta sitten siinä on sellaista suunnittelutyötä ja meillä on itse asiassa meidänkin alalla ollut aina tällaista paikkaan sitomatonta työtä opettajilla ja tämä on varmasti myös sit nyt tuonut sen, että mitä kaikkea niin kuin vielä lisää voitaisiin tehdä sillä tavalla paikkaan sitomatta, ja se voi sitten myös olla erittäin hyvä niin kuin työssä jaksamisen yksi keino. Että tämäkin keskustelu varmaan niin kuin nyt käydään uudelleen, tai ainakin itse toivon niin. Ole hyvä. Joo, näinhän se on, että sellaista en usko, että lopullista ikään kuin tasajakoa saadaankaan aikaiseksi, jolloin eri toimialoilla on erilaiset käytännöt, ja kun ihmiset hakeutuu ammatteihin tai aloille tai vaihtaa niiden välillä, niin yksi kilpailutekijä tulee olemaan nimenomaan tämä työnantajan suhtautuminen työn tekemiseen, että onko se paikka riippumatonta vai yhdessä paikassa tehtävää. Ja tämä on se ikään kuin se tulevaisuus, ja samaan aikaan pitää kirkkaana vielä pikkusen pidemmälle se, että vaikka on tehtäviä, jotka tehdään 90%, 95-99% työpaikalla, niin silloin kun se on mahdollista ja järkevää niin työnantajan kuin työntekijän kannalta, niin silloin sitä kannattaa kokeilla ja ikään kuin kokeille mennä eteenpäin, niin kyllä sieltä se hyvä löytyy yhteistoiminnassa
nimenomaan työntekijä- ja palkansaajajärjestöjen kanssa. Sama kysymys Riikka sinulle, miten kommentoit? Joo, hyvin samoilla linjoilla kuin edelliset puhujat. Korona-aika on osoittanut meidän jäsenistössä sen, että tosi moni semmoinen tehtävä, mistä aikaisemmin ajateltiin, että etätyötä ei voida tehdä, niin on osoittanut, että kyllä sitä pystytään tekemään. Ja toivotaan, että jatkossakin niin avoimin mielin katsotaan, että mitkä osa niistä töistä, jos ei kokonaan voida tehdä sitä työtä etänä, niin onko siellä semmoisia osa-alueita, mitä voidaan tehdä. Me nähdään, että tämä etätyötä on niin kuin työelämän joustoa ja tukee sitä kautta työhyvinvointia, eli olisi tosi tärkeää, että sitten jos on niitä ryhmiä, jotka ei voi tehdä etätyötä, niin mietitään, että miten heidän työhyvinvointiaan sitten tukee. Hyvä. Kiitoksia näistä kommenteista. Me ollaan nyt käyty läpi AkavaWorks-kyselyn tulokset, Akavan ehdotukset tähän etätyöhön liittyen. Meillä on ollut erinomaisia kommentteja akavalaisilta aloilta. Kiitoksia Helja, kiitoksia Jonne, kiitoksia Riikka. Aletaan pikkuhiljaa päättelemään tätä tilaisuutta. Katariina, mä tiedän, että sä oot tosi paljon miettinyt ja keskustellut tästä asiasta, niin miten sä niin kuin klousaisit ikään kuin tämän hetken tilanteen, tämän hetken keskustelun tästä etätyöstä, niin mikä sulla on semmoinen tunne tällä hetkellä, että miten tämä keskustelu jatkuu? No toki pidän tärkeänä sitä ja tarpeellisena, että keskustelua ilman muuta jatketaan. Ja tietysti toivon, että responssia tulee myöskin näihin Akavan lainsäädäntöesityksiin. Pidän tärkeänä sitä, että meillä lainsäädäntöä täsmennetään ja muutetaan sitä mukaan, kun työelämä muuttuu, mutta se on sitten oma tie ja vie tietysti aikaa, kun siihen edetään, mutta että pidän tärkeänä sitä, että myöskin työpaikalla käydään avoimesti sitä keskustelua, kuullaan henkilöstön näkemyksiä, pyritään löytämään ne oikeudenmukaiset ratkaisut yhdessä henkilöstön kanssa, koska se varmasti niin kuin tietynlainen hybridimalli on niissä työtehtävissä, missä etätyö on mahdollista, niin on varmaan se järkevin ratkaisu, mutta ne määrät varmasti sitten vaihtelee. Ja toki niin kuin nyt vielä eletään tässä koronapandemiassa, mutta että toivoisin toki, että yhteiskuntaa avataan mahdollisimman nopeasti, rajoituksia pystytään purkamaan, rokotekattavuus on riittävä, että päästään palaamaan niin sanottuun uuteen normaaliin ja työpaikalla nyt jo varaudutaan siihen ja käydään tätä keskustelua, että miten työtä tullaan tekemään ja missä jatkossa. Kiitoksia. Katsotaan tässä vaiheessa, onko chatin kautta meille tullut kysymyksiä. Saadaanko me niitä tässä vaiheessa esiin tänne screenille? Jos ei ole kysymyksiä chatin kautta, niin tässä tilanteessa mä kiittelin jo etäosallistujia. Kiitoksia Joonas, kiitoksia Katariina. Kiitos. Kiitoksia teille kaikille tämän tilaisuuden seuraajille. Ja niin kuin on todettu, Akavan ehdotukset on tänään julkaistu, löytyy Akavan verkkosivulta ja AkavaWorks-kyselytulokset on tänään myös julkaistu, löytyy AkavaWorksin verkkosivulta ja tiedotteet on lähetetty. Kiitos kaikille. Päivän jatkoa.